Joo, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelaalla on Hypixel ja... Hypixel joku vittu. Pelaalla on tosiaan Skyfarsia tänään Hypixelin servereillä ja uudella packillä, jonka nimi on SMCP1.1K-pack. Ja kyllä mä tiedän, että... Joo, hei etsiet. Niinku ei kukaan tee 1.1k, yleensä ne tehdään jossain 2k tai 1.5k tai jotain. Ja mun pakko päästä nyt päteä tän sun kommentteja. Okei, siis pointtihan tässä paikissa on se, että te ootte varmaan huomannut. Mä oon pitänyt subeja tosi paljon tossa 1.1k paikkeilla, mutta se koskaan, no, tai on se joskus ollut siellä 1.1k, mutta sit se on laskenut sieltä pois ja mä ajattelin, että no perkele. Nostetaan se etsin subit vähän ylöspäin. Joten tässä sitä tehdään. Joten joo. Tän meillä on yksi viisas tapa saada mun kanava takas kasvuun. Mä en halua ottaa Faldomakea tommosista turhista jutuista. En tiedä mitä paljon sanomassa, mut joo. Söis. Tässä pakissa on muuten se hyvä, että kaikki mitä mä oon editoinut suuremmaksi osaksi, niin on tullut 16x. Joten nää mitä mä pitäis sanoa? Niin, eli miekat on 16x. Ihan itse muuten tein. Ihan itse. Ihan itse. Mut joo. Eli tosiaan tää pyörii tosi hyvin meikäläisenkin koneella. Loppujen lopuksi jos mulla on hyvä FPS kun mä kuvaan, tai niinku silleen decently hyvä FPS kun mä kuvaan, niin tää on hyvä päkki. Että tää on hyvä FPS joten. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Kyllä tavallaan enää suomasta. Puol HP lol. Aika clutch oli. Mut jos mä fightasin jätkää vasta jotenkin tosi huonosti äsken. Niin tosi huonosti oikeesti. Ja mä oon normaalistikin tosi huono, joten toi oli ekstra tosi huono. Älä pudota mua! Mulla on vähän semmonen fiilis, että Hypixel, joka en tykkää musta, joten... Tosiaan. Tervetuloa tänne viimeisen pelin pariin. Nämä matset on oikeasti mennyt tosi hyvin tässä. Ja en mä tiedä. Mä en nyt yritä niin paljon tätä PvP:tä, vaan mä teen tästä enemmän viihdyttävää tästä videosta. Joten mä huomaan, että ihmiset tykkää enemmän kuin tästä. Että mä enemmän koitan viihdyttää kuin tehdä niin kuin tryhard-pelivideoita, koska mä en oikeasti osaa pelata edes jotain. Ehkä se on ihan hyvä on näin. Ehkä se on ihan hyvä näin. Voisin haluta saada hittiä. Come on! Fuck off, mate! Sä oot hyvä. Sä oot hyvä. Sä oot hyvä, etsi. Sä oot hyvä, etsi. Sä oot hyvä, etsi. Ja tosiaan tervetuloa tänne viimeisen matsin pariin. Äskenen matsi ei todellakaan mennyt kovin hyvin, joten rip. Ja...
nyt niinku vittu ihan oikeesti. Okei, ehkä mä voitan tän, koska mulla on jotenkin semmonen fiilis, että tää menee paljon paremmin. Ja, moi. Mä koitan tähän näistä semmin lyhyitä näistä videoista, kun mä editoin näitä, niin... mä koitan tähän näistä hupaisia ja hauskoja ja lyhyitä ja... joo. Noniin, ja sit mennään midikseen. Lä. Voisin muuttaa semmosen yhden pienen jutun tässä päikässä. Laittaa noin, kun mennään tonne... painetaan eskiä. Ja siellä kun valitaan niitä kaikkia, niinku, että mihin sä haluat mennä, niin voisin muuttaa ne valintaosat liilaksi. Au. It hurts like a motherfucker. Hei nyt ihan oikeesti! Okei. Tää oli tämmönen video, toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys, ja jos ette tykänny, niin painakaa perseeseen, koska mua ei kiinnosta. Jos ette tykänny, niin heittäkää tykkäys silti, koska mä oon ihana, ja koitetaan saada 1.1k, ja mä laitan tän packin sitten jakoon, ja room setup tulee sit varmaan saman aikaan, tai jotain, en mä tiedä, se voisi olla siinä room setupin linkkinä, tai en mä tiedä, mä voin tehdä tästä edellisen videon, tai en mä tiedä, mutta heippa!